No niin, hyvää päivää, ystävät, ja Jumalan armoa ja rauhaa. Niin kuin huomaatte, niin nyt on veteraani kutsuttu palvelukseen. Tai olisiko nostomies? On sitä ikäluokkaa. Kaikki olette sydämellisesti tervetulleet. Tuossa Markun kanssa pohdittiin, hän valitti, että ei mun nimeäni mainittu lehdessä, että minä täällä olen, niin minä olin... Sanon, että minä olen tyytyväinen, että ei ollut, että ehkä nyt on sitten enemmän väkeä kuin kun mun nimeä ei ollut. Markulla oli erilainen näkemys, mutta ilahduttavasti teitä on paikalla. Tärkeintä kuitenkin, no hyvä, että teitä on paikalla, mutta että Jeesus on paikalla. Jeesuksen läsnäolo on ihan ehdottoman välttämätöntä. Ja siksi minä sanonkin, että Jeesuksen nimessä me olemme koolla. Olisihan siitä tietysti ollut suuri etu, jos minun nimeni olisi siellä lehdessä ollut. Ja jos sitä tienneet, rukoilla minun puolestani. Nyt te olette ihan täysin tietämättömiä olitte. Mutta pikaruous, olkaa hyvä. Ja nyt tehdään niin kuin nämä ennen, kun olin tuossa toisessa seurakunnassa lapsi- ja nuorisotyöntekijänä. Niin minä lapsille, pienille lapsille varsinkin sanoin, että nyt pannaan kännyt ristiin. Ja mekin teemme nyt niin. Niin, rakas Jeesus, me olemme nyt kokoontuneet tässä tällä joukolla. Tähän hetkeen, sinun sanasi kuuloon, me suurella mielenkiinnolla odotamme. Rakas Jeesus, mitä sinä olet meille antamassa tänä päivänä? Me kiitämme sinua jo siitä, että me saamme vapaasti kokoontua tänne, kenenkään estämättä. Niin kuin valitettavasti monessa paikassa on, ei uskalleta kokoontua, ei voida. Kiitos Jeesus, että sinä todella olet luvannut olla meidän kanssamme. Sanasi lupauksen mukaan. Ja sinä ravitset meitä elävällä sanallasi, sillä sanalla, jota ilman me emme tule toimeen. Anna meille tarkkaava korvat ja sydän, joka ottaa vastaan. Piiritä enkeleilläsi tämä tila niin, että mitkään vihollisen henkivallat eivät sekoittaisi meidän ajatusmaailmaamme, vaan me pystymisimme jokainen keskittymään siihen, mitä sinä tahdot meille tänä päivänä tarjota. Jeesus, tätä me pyydämme sinun nimessäsi. Aamen. Minä tässä viime aikoina olen miettinyt yhtä asiaa, tai montakin, mutta sen yhden asian nyt tuon julki, mitä olen miettinyt. Nimittäin sitä muutaman viikon takaista asiaa, joka on kirjoitettuna tänne Matteuksen evankeliumiin. Ja luku 18 ja 20 ja kuuluu näin. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Ja siinä on se yksi tai kaksi sanaa, minun nimeeni, ei Markun nimeen, eikä minun nimeeni, eikä kenenkään muunkaan nimeen, vaan nimeen Jeesus. Se on se koodi. Minä ajattelen, kun mietin tätä, niin ehkä Jeesus siinä, kun voitte sieltä omista raamatuista ne tarkistaa, missä tilanteessa tämä sana tuli
jotenkin niin kuin sinne väliin. Edellinen jae kuuluu näin, että minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaassa, ja sitten tämä jo edellä lukemani sana. Mutta sitten se menee ihan toiseen asiaan. No, Pietari meni hänen tykönsä ja sanoi hänelle, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni? Ja niin edespäin. Eli asiasta toiseen, näin tämä menee. Mietin siinä, että ehkä Jeesus siinä kuitenkin siinä välissä sanoi opetuslapsilleen jollakin, jos jollain nyt sattuu olemaan kynää ja paperia mukana, niin että kirjoitappa muistiin tämä, että uskovat, muistavat ja tietävät tämän sanan, minkä minä juuri sanoin teille. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeni. Ja vielä, että se säilyy tulevillekin sukupolville ja uskoville kautta aikojen. Niin, se kirjoitettiin. Matteus näkyy kirjoittaneen sen. Hänellä oli kynä ja paperia ja osasi kirjoittaa. Oli niin sanottu kynämies. Ja ne tallentui meidän käyttöömme. Ja minä sanoin, että tämä on arvokas sana. Ihan sanoisin, että lähes toiseksi arvokkain. Se Johannes 3.16 on hyvin tärkeä, mutta tämä on myös. Tämä tuli mun mieleeni, että miten tärkeää meidän on muistaa se, että kenen nimessä me ollaan koolla. Että se on merkityksetöntä. Tuolla miesporukka kokoontuu jossain, no laitaa olla niin kirpputorilla, miehiä kokoontuu neuvonpitoon ja valitettavasti joskus siellä Jeesuksen nimi mainitaan väärässä merkityksessä. Mutta meillä sillä on niin tärkeä merkitys, että jopa me vähän säästellenkin käytämme sitä. Mutta me nautimme nyt Jeesuksen läsnäolosta. Hän on läsnä, kun hän on niin luvannut. En uskalla mennä sanomaan, missä Jeesus nyt istuu. Istuuko hän sinun vieressäsi? Leena näyttää tuolla, että hänen vieressään. Halutkaa toisetkin. Minä haluaisin, että hän olisi täällä minun rinnallani. Markulle sanoi, että minä tulin aika valmistautumattomana. Minä hain Raamatustani sellaista tekstiä, jonka olisi nyt tähän tilanteeseen juuri. Mutta Jumalan henki ei antanut minulle. Monta kertaa minä suljin Raamattuni. Avasin sen uudelleen, väliin keskellä yötä. Toissa yönäkin 4 maissa kävin ja avasin Raamattu. Ei löydy, ei. Ei mitään, ei aukene. Minä tyydyin siihen. Minä sanoin Jumalalle, että no, anna minulle sitten eväät, kun minä olen paikan päällä. En tiedä, onko nämä niitä eväitä. Saatteko te tästä mitään? Ettei tämä nyt jäisi ihan tähän, niin minä annan täältä vielä vankkaa evästä, jonka minä olen kovin tykästynyt tähän kohtaan. Ja tämä on sitä vanhan liiton puolelta. Oikein vankkaa. Ihan koko luku. Kuulkaa kaikki janoavaiset. Tulkaa veden ääreen, tekin, joilla ei ole rahaa. Tulkaa, ostakaa ja syökää. Tulkaa, ostakaa ilman rahaa, ilman hintaa, viiniä ja maitoa. Tämä on Jesaja 55 luku. Miksi annatte rahaa siitä, mikä ei ole leipää, ja työnne ansio on siitä, mikä ei ravitse? Kuulkaa minua, niin saatte syödä hyvää.
Teidän sielunne vervoittuu lihavuuden ääressä. Kallistakaa korvanne, tulkaa minun tyköni, kuulkaa, niin teidän sielunne saa elää. Ja minä teen teidän kanssanne iankaikkisen liiton. Annan lujat Daavidin armot. Katso, hänet minä asetin kansoille todistajaksi, kansojen ruhtinaaksi ja käskiäksi. Katso, sinä olet kutsuva pakanoita, joita sinä et tunne. Ja pakanat, jotka eivät sinua tunne, rientävät sinun tykösi. Herra, sinun Jumalasi tähden, Israelin pyhän tähden, sillä hän kirkastaa sinut. Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton, hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon Herran tykö. Niin hän armahtaa häntä ja meidän Jumalamme tykö. Sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne. Eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra, vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Sillä niin kuin sade ja lumi, joka taivaasta tulee, ei sinne palaja, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvattavaksi, antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin on myös minun sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se minun tyköni tyhjänä palaja, vaan tekee sen, mikä minulle otollista on, ja saa se menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Silloin te iloiten lähdette, ja rauhassa teitä saatetaan. Vuoret ja kukkulat puhkeavat riemuun teidän edessänne, ja kaikki kedon muut puut paukuttavat käsiänsä. Orjantappuroiden sijaan on kasvava kypressä ja nokkosten sijaan on kasvava myrttipuita, ja se tulee Herran kunniaksi, iankaikkiseksi merkiksi, joka ei häviä. Sanoisinko näin tähän, että näin sanoo Herra, en minä. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Rauha teille kaikille, veljet ja sisaret. Kauan sitten, itse asiassa olin juuri tullut uskoon, olin eräässä kokouksessa, istuin siellä kesken kokoukseen, joku henkilö ojentaa mulle paperilappuseen. Hän oli vanhempi mieshenkilö ja oli ilmeisesti kokenut näin, että minua täytyy rohkaista. Otan vastaan sen pienen paperilappuseen, jonka hän oli kirjoittanut sen kokouksen aikana. Ja siinä luki näin. On veressä voima vaan, siinä säilytään uskossa. Herra Jeesus, sinua siunatkoon ja sinun kauttasi monia. En tiedä, oliko minulla uskoa sinä päivänä, että Herra voisi siunata monia, mutta minä sain sen siunauksen jo silloin. Ja mä haluaisin jakaa tänään tämän saman tervehdyksen sinulle myöskin ja sanoa sinulle, että on veressä voima vaan, siinä säilytään uskossa. Herra Jeesus, sinua siunatkoon ja sinun kauttasi monia. Mä haluan tänään kaiken sen hyvän jatkoksi ja näiden hyvien laulujen jälkeen, mä haluan tänään saarnata, niin kuin ennen vanhan sanottiin, veren evankeliumia. Vanha kansa sanoi, että veri riittää. Ja veri riittää tänäkin päivänä, Jumalan kiitos. Vain pisara Jeesuksen verta ja syyllisyys pyyhitään pois. Syyllisyys on raskas taakka ihmisen elämässä, mutta Jumalan kiitos.
Me olemme tulleet tänään oikeaan paikkaan. Meille saanataan sellaista sanaa ja me voimme vastaanottaa sen, että syyllisyys pyyhitään pois. Mikä mahtava ilo ja riemu meidän elämässämme. Me olemme se kansa, joka tuntee juhlariemun ja jos syyllisyys painaa, niin ei oikein pääse siihen. Mutta Herra haluaa hoitaa tänään sinua ja auttaa kaikessa. Mä haluaisin siteerata hebraiskirjan sanaa, jossa sanotaan näin, että ja me voimme omaksua sen nyt aivan itsellemme tähän tilaisuuteen, kun olemme tulleet, että te olette käyneet uuden liiton välimiehen Jeesuksen tykö ja vihmontaveren tykö. Hieno ilmaisu. Te olette käyneet vihmontaveren tykö, joka puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Me sanomme, Aabelin veri julisti ja huusi kostoa. Jeesuksen veri julistaa sitä, että kaikki on maksettu. Se julistaa meille armoa. Me olemme saaneet käydä tänään vihmontaveren tykö. Jumala haluaa hoitaa meitä jokaista. Jumala ei halua, että sinä kuljet kuin Kain aikoinaan, pakenet vain syyllisyyden kanssa. Jumala haluaa hoitaa sun elämäsi asioita. Ja tämä on se hetki, jossa sinä voit kokea sen, jos itse tahdot. Hän on valmis hoitamaan meitä. Ja silloin kun me puhumme veren evankeliumista, silloin me olemme parhaimman sielun hoidon ääressä, mitä ihminen voi koskaan saada. Sillä tämä Jeesuksen sovintoveri ei ainoastaan anna meidän synteemme anteeksi, vaan se muuttaa meitä. Ja meistä tulee ihmisiä, jotka annamme anteeksi. Tuossa Juhanin puheen aikana tuli ajatus mieleen, että kun olemme monet vuosikymmeniä vaeltaneet jo uskon tiellä, oletko selvinnyt tähän päivään niin, ettei koskaan ole tarvinnut antaa kenellekään anteeksi? Oletko selvinnyt niin hienosti elämässäsi, ettei kenenkään toisen ole tarvinnut antaa sinulle anteeksi? Minä olen tällä kohtaa varmasti todella epäonnistunut, mutta minä saan kulkea vihmontaveren alla tänään ja turvata Jeesuksen täytettyyn työhön. Jumala sanoo heidän syntejänsä ja laittomuuksiansa, minä en enää muista. Jumala ei muista, se on hieno asia. Jotenkin ajattelen, että niin kuin publikaani oli siellä temppelissä ja sanoi, Jumala, taisi aivan huutaa siellä. Ei välittänyt siinä, mitä ihmiset sanoo, jos minä tässä nyt Jumalan edessä laitan asioitani kuntoon. Hän sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä haluan sanoa sinulle, jos sä koet jotain yhtäläisyyttä sen publikaanin kanssa tänään, minä sanon, Jumala on armollinen. Hän on todella armollinen. Ihan henkilökohtaisen kokemuksen kautta voin sen sanoa. Hän on ollut minulle armollinen. Hänen täytyy olla, muuten minä en selviäisi. Me saamme tuntea juhlariemua. Mä haluan tänään tässä vaiheessa julistaa Jeesuksen nimessä sun syntisi anteeksi. Ne, jotka painavat, ne, jotka aivan kun nousee uudestaan ja uudestaan sun mieleesi, vaikka Jumala on ne käsitellyt, ne vaan jostakin pomppaa uudestaan taas, tarvitaan anteeksi antoa. Mä julistan Jeesuksen nimessä, ne on anteeksi annetut ja sä vapautut siitä. Ja sä saat kokea iloa ja riemua ja sä pääset tähän pöytään niin kuin kokemaan. Niin kuin Jumala haluaisi, että seurakunta kokee iloa myöskin siitä, että heillä on välimies, armahtaja, anteeksiantaja. Se synnyttäköön iloa meidän elämässämme. Olkoon tämä myös sellainen ehtoollisjuhla. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Näin sanoo Jeesus. Tämä on minun vereni. Mä muistelin omaa elämääni, että minulla ei ole koskaan edes ollut vanhaa liittoa. Mä oon ollut pakana ennen kuin mä tulin Jeesuksen tykö. Ja kun mä sain tulla hänen tykönsä, se oli heti uusi liitto. Ja siinä uudessa liitossa merkitsee se, että Jumala omalta puoleltaan pitää kyllä puolensa ja hoitaa niin kuin hän tekee sen armahtajana. Ja mulla on ihana olla liitossa Jumalan kanssa.
Tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Minusta me Israelin kansa joka vuosi pääsiäisenä kokoontui pääsiäisaterian ääreen. Joka vuosi he muistelevat sitä, mitä tapahtui kauan sitten. Kukaan heistä ei ollut paikalla silloin. Se oli niin vanha asia, mutta he muistelevat sitä. Se oli Jumalan säädös heidän elämänsä. Mitä oli se aika ja hetki heidän elämässään silloin, kun he olivat Egyptissä kansana, siellä orjuuden pesässä. Ja sieltä Jumala vapautti heidät. Ja heidän tuli muistaa syödessään pääsiäisateriaa, mistä Jumala on heidät tuonut. Ei ole itsestään selvää, että me olemme tänään tässä, vaan Jumala vapautti meidät siellä. Iltahämärissä he teurastavat karitsan, vihvomat ovien pihtipielet verellä, joka tulee suojelemaan heitä. He syövät karitsan perheenä ja sieltä he lähtevät kohti luvattua maata. Heidän piti muistaa se. Tämä on Jumalan armoa, että me olemme tänään tässä. Ja tämä on sellainen asia, joka niin kuin välityy sieltä meidän tähän ateriaan myöskin. Ja josta Jeesus mainitsi, kun hän sanoi näin, että tehkää tämä minun muistokseni. Ja tänään me vähän muistelemme, mitä meidän pitäisi muistaa. Kun opetuslapset ovat siinä pääsiäisaterian ääressä, he kaikki ovat siinä. Myös Juudas Iskariot. Hän ottaa osaa siihen pääsiäiskaritsan syömiseen. Mutta sitten tulee sellainen vaihe, joku voisi sanoa näin, että huonot uutiset ensin. Ja hän sanoi, Jeesus sanoi, että yksi teistä on kavaltava minut. Ja Raamattu kertoo meille, kuinka Jeesus ottaa leipäpalan, se ei ollut ehtoollisleipä, se kuului siihen pääsiäisateriaan. Hän ottaa leipäpalan, kastaa sen, me sanoisimme tänään dippaa sen ja antaa Juudakselle. Ja Johannes tietää heti silloin, hän kavaltaa. Ja mitä tapahtuu? Juudakseen menee saatana ja hän lähtee pois siitä tilanteesta. Näin mä ymmärrän tämän illan kehityksen, koska se kertoo minulle siitä, että kun Jeesus sitten asettaa ehtoolliseen, niin Juudas ei ole paikalla. Juudas ei ota sitä ehtoollista muiden kanssa, ei ole ehtoollisyhteydessä. Ja mä vain sanon, että olisi käsittämätön tilanne, jos miehessä olisi saatana ja hän olisi mukana siinä, kun Jeesus sanoo, tämä on minun vereni, tämä on minun lihani. Ei hän olisi kestänyt sitä hetkeä, mutta hän oli poissa. Kun tulee tuo kolmas, ilmeisesti kolmas malja, siunauksen malja, Jeesus eroittaa sen ehtoolliseen ja ottaa leivän. Ja sitten, kun he nauttivat sen yhdessä, hän sanoo, tehkää tämä minun muistokseni. Tänään, kun me olemme Jumalan kansana tässä koolla, niin me olemme vähän niin kuin samassa tilanteessa kuin Israelin kansa aikoinaan. Me katselemme taaksepäin. Me muistamme uhria, joka on annettu, eikä ole kuin yksi ainoa uhri. Yksi ainoa uhri. Mutta me muistamme myöskin sen asian, että me emme ole aina olleet seurakunta. Me emme ole aina kokoontuneet ehtoolliselle. Vaan me olimme maailmassa, me olimme siellä Egyptissä. Synnin orjia, synnin tekijöitä. Ja sieltä Jumala eräänä päivänä meidät vapautti. Ja tällä aterialle, kun me käymme, se muistuttakoon meitä siitä, että aina ei ole ollut näin. Hän vapautti meidän synnin otteesta maailmasta, maailman hengestä, ja me saamme tänään olla vapaita, ja me saamme iloita Jeesuksessa. Tämä muistuttakoon Jumalan ihmeestä sinun elämässäsi. Se oli ihme. Kukaan ei tule Jumalan valtakuntaan omassa voimassa, omassa viisaudessaan, vaan siinä on aina Jumala ollut mukana. Ja me iloitaan siitä, että me saamme tuntea Herra Jeesus.
Tämä muistuttaa meille siitä, ketä me seuraamme, kuka on meidän Herramme ja kuinka arvokkaita me olemme Jumalalle. Ja samalla kun ajattelen, että minä olen Jeesuksen veren hinta, Kalvi Lehtinen sanoi joskus, että tavara on siitä maksetun hinnan arvoinen. Me voimme vain kuvitella, millä tavalla Jumala katselee ihmiskuntaa ja meitä ihmisinä, kuinka arvokkaita me olemme. Jollei hän rakastaisi meitä, hän olisi koskaan antanut poikansa. Mutta me olemme Jumalan silmässä enemmän kuin rakkaita. Ja jos minä olen sitä, niin ihan varmasti minun veljeni ja sisareni, joka istuu vieressä, on sitä. Me olemme kaikki Jumalalle arvokkaita, rakkaita. Kun me olemme ehtoollishetkessä, me muistelemme Kristuksen uhria. Me muistelemme, mikä se on ollut kaikki, miten me olemme tulleet tähän. Ja sitten Raamattu kehottaa ja Paavali kehottaa meitä, että kun me olemme tässä ehtoollishetkessä, me julistamme Herran kuolemaa siihen asti, kuin hän tulee. Vaikka Jumalan seurakunnalla on tehtävä julistaa evankeliumien kaikkeen maailmaan ja viedä ilosanomaa, tämä hetki, jossa me nyt olemme, ei ole niin kuin se julistushetki, jossa me julistamme maailmalle, vaan me julistamme toinen toisillemme. Koska maailma ei ole ehtoollisyhteydessä, vaan Jumalan kansa. Me julistamme toinen toisillemme tätä, että Herra on kuollut meidän kaikkien edestä. Ei muuta uhria tarvita. Jeesus on se, joka antaa synnit anteeksi. Ja samalla me myöskin niin kuin julistamme sitä, kun sanotaan, että siihen asti kuin Herra tulee, että Jeesus tulee takaisin. Me katselemme jo eteenpäin, Jeesus tulee pian. Se on totta. Jossakin vaiheessa, kuka ties, jää ehtoollisvälineet pöydälle, kun Herran kansa ehti taivaaseen. Me julistamme tänään, Jeesus tulee takaisin, koska hän on ylös noussut. Mutta yksi tärkeä asia, mikä liittyy tähän, on tämä hetki. Me olemme nyt Herran kanssa. Meillä on nyt yhteys Jeesukseen. Ja kysymys tästä hetkestä on se, että me nyt vaellamme Herran Jeesuksen kanssa. Ja se merkitsee sitä, että meidän tulee säilyttää se, mitä Jumala on meille antanut. Nyt hetki on tärkeä hetki. Me puhumme pyhityksestä, me puhumme vaelluksesta Herrassa. Ja me puhumme siitä, koska meillä on yhteys Herran Jeesukseen. Niin kuin sanoin, me julistamme hänen kuolemaa. Ja sinä tiedät, että kun Jeesus oli ristillä, niin me olimme ristillä hänen kanssaan. Kun Jeesus kuoli, niin me kuolimme hänessä. Kun Jeesus nousi kuolleista, se oli meidän ylösnousemuksemme. Mitä Herran kuoleman julistaminen tarkoittaa meille myöskin sitä, että me julistamme, että todella me olemme kuolleet sille entiselle elämälle, elämän tyylille ja hengelle. Me kuoletamme lihan. Niin kuin Raamattu sanoo, että me hengellä kuoletamme lihan teot. Meidät on kutsuttu elämään ylösnousemuksessa, ylösnousemus elämässä. Me olemme uusia luomuksia Kristuksessa. Me olemme hengen uudessa tilassa ja se on se, mitä Jumala haluaa, että me säilytämme. Me elämme siitä, mitä Jeesus on meidän edestämme tehnyt. Ja se ei tarkoita jatkuvaa syyllisyyttä, vaan iloa siitä, että synnit on anteeksi annettu ja me olemme jatkuvan Jeesuksen vihmonta veren alla. Tästä on kysymys tänään. Me tarvitsemme vihmonta verta. Joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Ja täällä on ihmisiä, jotka ovat löytäneet sen elämän Jumalan armosta. Elä tätä päivää hänen kanssaan, koska hän on meidän keskellämme, mutta hän on myös meissä. Hän on meissä pyhässä hengessä. Kun mä katselen ilmestyskirjaa ja ilmestyskirjaa näitä seurakuntia,
niin joka ainoa näistä seurakunnista oli palava seurakunta aluksi. Kun ilmestyskirja on kirjoitettu, niin Efeson seurakunta oli noin 30 vuotta vanha. Ja kaikki muut nämä seurakunnat syntyivät siinä samassa herätyksessä, nämä 7 seurakuntaa, että voidaan sanoa, että ne kaikki seurakunnat olivat yhtä saman herätyksen tuotteita ja saman ikäisiä. 30 vuotta uskossa on riittävä aika siihen, että voi jopa kadottaa asioita matkan varrella. Mitä oli alussa? Ehkä joskus sinä käännät katseesi sinne menneisyyteen niihin hetkiin, kun sun sielusi paloi. Ja sun rinnalla oli paljon ihmisiä, joiden sielut paloivat Herran tulta ja hengenvoimaa. Ihania muistoja toisaalta. Kun mä katselen Efeson seurakuntaa, se oli kadottanut ensi rakkauden noin 30 vuoden aikana. Se oli jäänyt pois. Efeson seurakunta oli kuin juna, joka menee raiteilla. Se oli kuin vanha lättähattu, joka pysähtyy joka asemalla. Mutta se pitää aikataulun tarkasti. Se on jossakin asioissa kovin tarkka. Ihan minuutilleen. Mutta se oli matkan varrella unohtanut ensi rakkauden Herransa kanssa. Mutta sitten tuo Sardeen seurakunta, se on niin erilainen, mitä siellä oli tapahtunut. Se oli kuollut. Se oli kuollut. Ja jos tuolla Satakunnassa päin voitaisiin sanoa, että kuollut. Sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Kylmiä kokouksia. Reumaattisia kokouksia. Mutta se kokoontui. Se oli kadottanut elämän. Ja se ongelma, mikä siinä seurakunnassa oli se, että sen piti herätä. Tai se ei ollut ongelma, vaan se oli se, mitä sen piti tehdä. Sen piti herätä. Se ongelma oli se, että se ei hoitanut seurakuntalaisten hengellistä tilaa. Se ei valvonut sitä. Se ei hoitanut sitä. Kaikki sai olla niin kuin olivat. Ja siellä oli paljon kuolemaisillaan olevia kristittyjä siinä seurakunnassa. Ongelma oli se, että tämän Sardeen johtavan olisi pitänyt itse herätä ja panna oma viinitarha kuntoonsa ennen kuin hän voi toisia auttaa. Se merkitsi oman elämänsä niin kuin kuntoon asettamista ennen kuin voi auttaa toisia. Jokainen tietää meistä sen. Minä tiedän sen, Juhani tietää sen, veljet, kaikki vastuuta kantavat ihmiset, jotka tietävät sen asian, että tämä Herran palveleminen on sellainen, että tässä tulee ensimmäinen se aina se oma, ennen kuin menee toisen rappusia lakasemaan, niin oma. Muistatte, kuinka siellä Paavali sanoi siellä Efeson veljille, Miletossa hän sanoo näin, että ottakaa siis itsestänne vaari ja kaikesta laumasta, johon Pyhä Henki on teidät pannut kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellänsä on itselleen ansainnut. Ja tämähän on se vaikeus. Kun näkee sen oman peilikuvansa ja siinä tulee niitä taisteluja ja paineita, olenko minä kykenevä siihen tehtävään, ohjaamaan, auttamaan ihmisiä, mutta näin se vain menee. Ja Sardes oli unohtanut sen. Mutta sitten Herra sanoi siellä näin, että kuitenkin on sinulla Sardessa muutamia harvoja nimiä, jotka eivät ole taaranneet vaatteitaan, ja he saavat käyskennellä minun kanssani valkeissa vaatteissa, sillä he ovat siihen arvolliset. Minä ajattelin näin, että kun ilmestyskirja luetaan Sardeen seurakunnassa ja kopio menee sinne, mitä se sai aikaa? Tämä on pikkasen kova teksti, sinä olet kuollut. Ja joku varmaan sanoo, että no minä tiesin, minähän olen sanonut, että tämä seurakunta on kuollut. Ja joku sanoo sitä, että kiitos Herralle tästä sanasta, että minäkin sain rohkaisua, kun täällä puhutaan niistä, joilla on valkeat vaatteet. Vedän sen niin kuin itselleni se juttu. Mä luulen, että siellä kävi niin kuin siellä Jeesuksen ehtoollispöydän ääressä, että kuka, minäkö kavallan sinut, Herra? Kun he veljet alkoivat kysymään, ehkä siellä kysyttiin seurakunnan keskellä, että kenellä on valkeat vaatteet meistä? Niin kuin Herra sanoi. Mistä se kertoi? Se kertoi siitä,
että vihmonta veri ei ollut pessyt vaatteet. Jotakin oli ollut, ja ne sanottiin, että tilivälit ei saa olla liian pitkät. Mutta ei se ole niinkään, koska oikeastaan me olemme jatkuvasti vihmonta veren alla. Me säilytämme vaatteet puhtaana. Ja kun Herra vielä sanoi sitten tässä, että jos et valvo, niin minä tulen kuin varas. Etkä sinä tiedä, minä hetken minä sinun päällesi tulen. Herra ilmaisee, että hän tulee. Jeesus ei ole varas. Varas ottaa toisen omaa. Jeesus ottaa aina omansa. Se on ihan lohdullista. Mutta tässä on kysymys Jumalan seurakunnalle. Jeesus tulee pian. Olenko minä valmis? Ja kun tunnen sen oman raihnaisuuden, että Matti Vuorinen, mä oon joskus tämän kertonut, Matti Vuorinen, oli, hänellä oli ihana kokemus tästä. Hän ajoi kerran autolla jonkun taajaman läpi ja siinä oli liikkeitä oli niin lähellä siinä sitten, että kun oli tuommoinen rospuuttokeli, niin sieltä lenti sitten sitä rapaa sitten niihin ikkunoihin, liikkeiden ikkunoihin ja ne likaantui. Hän huomasi sen, kun hän ajoi siinä. Teki varmaan jotain näyteikkunaostoksia siinä. Ja huomasi, että tuossa oli, tuossa tekniikkakaupan, siellä oli vain autoliike, mikä nyt olikaan sitten, mitä katsottiin tarkasti, niin siellä oli puhtaat ikkunat. Hän sanoi, että häntä kiinnosti niin kuin yhden liikkeen ikkuna oli täysin puhdasta, että hän palasi takaisin katsomaan, miten on mahdollista, että yksi ikkuna on puhdas, kun kaikki muut on likaisia. Ja hän sanoi, että hän huomasi, että kauppias oli laittanut sellaisen pienen vesijohtoputken sinne ikkunan yläosaan, ja sieltä valui ikkunan ruutua pitkin vettä. Ja se vesi piti sen ikkunaruudun puhtaana. Ehkä iso vesilasku, mutta mitä siitä? Ja hän sanoi, sillä hetkellä hän kuuli, hänelle sanottiin, kutsuttu vihmonta veren alle. Hän tajusi silloin, minä tajusin, miten minä olen valmis silloin, kun Jeesus tulee. Olen vihmonta veren alla. Tämä yhteys on sen kaltainen. Sanotaan Urho Muromasta, että hän oli sanonut näin, että taivaassa tunnetaan hänet siitä, että hänen pyykkiensä siellä niin usein pesty. Hienosti sanottu. Mä tykkään tällaista oivalluksista. Se voi kuvata, että onpa heikko matkaaja. Minulle se kuvaa valvovaa kristitystä. Mä haluan, että minun vaatteeni ovat puhtaat. Haluan, että sovintoveri pesee minut. Haluan elää yhteydessä hänen kanssaan. En halua elää kuolleessa kristillisyydessä. Haluan elää ja elää ylösnousemusvoimassa, pyhän hengen voimassa. Mä uskon, että se on meidän kaikkien kaipaus ja tarve. Mä olin miettinyt sitä asiaa, mutta onneksi tänään on niin hengellisesti kasvaneita ihmisiä kokouksessa, että mä voin sen jakaa. Ehtoolliskokouksessa kysytään tai pyydetään meitä tutkimaan itseämme. Joskus sitä tutkii vähän herätysliikkeitäkin ja kansallista tilaa, aika useinkin. Minulla on sellainen ajatus, että onko meidän evankeliumimme muuttunut. Kaikki haluavat, että puhutaan Jumalan rakkaudesta. Kaikki haluavat, että puhutaan Jumalan rakkaudesta. Ja mä vain niin kuin kysyn, että onko se johtanut siihen, että me olemme puhuneet sillä tavalla, että olemme jättäneet kolkatan pois. Me puhumme rakkaudesta, Jumala rakastaa, totta kai hän rakastaa. Mutta mä en tiedä, miten me voimme puhua rakkaudesta, jos emme puhu kolkatasta. Johannes 3.16, niin on Jumala maailmaa rakastanut. Se on se ensimmäinen asia, jota minä 7-vuotiaana pähkäilin jo Karvalan kansakoulun eka luokalla. Ja kun ajattelin näin, että jos minä putoan veneestä tuonne järvelle ja 10-20 metriä vettä siellä, niin minä hukun. 7-vuotias poika, sillä minä ajattelin näin, että jos minä uskon Jeesukseen, niin minä en huku. Koska Raamattu sanoo niin. Ja minä 7-vuotiaana tiedosti ajattelin näin, että minulla ei ole sellaista yhteyttä Jeesukseen, kuin mulla tulisi olla 7-vuotiaana. Mä oon miettinyt tätä asiaa. Onko Kolkata kadonnut? Tänään tässä kokouksessa Kolkata on ollut lauluja myöden paikalla. Joku kysyi sitä.
aivan kuin huusi sen perään, että missä on tänä päivänä radikaalit muutokset. Kun ihminen tulee uskoon, missä on muutos? Se meidän aika, me nyt menemme 30-40 vuotta sitten, tai ehkä enemmänkin, kun me tulimme uskoon, niin se oli kertakaikkinen muutos. Meidän elämässä kaikki muuttuu. Kaikki. Missä on se muutos tänä päivänä? Eikö mikään muutu? Se on oiva kysymys, ja mä mietin sitä, että johtuuko se siitä, että me olemme kadottaneet Golgatan. Me emme puhu Golgatasta, koska se viittaa ihmisen syntisyyteen, ja me emme halua syyllistää ketään. Me haluamme siistin evankeliumin. Jumala rakastaa sua. Mutta en mene sanomaan, että tee parannus. Ota Jeesus vastaan, että saat synnit anteeksi. Me elämme ajassa, jossa ei saa syyllistää, mutta Raamattu syyllistää meitä. Se osoittaa, kaikki ovat syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja jos me kadotamme tämän evankeliumista, minä sanon, me kadotamme rakkaudenkin ja armon kyvyn ja voiman, mitä voi ihminen kokea. Kaikki on vain pliisua. Mä kaipaan värejä, kontrastia, muutosta. Missä synti on suureksi tullut, siinä armo on tullut ylenpalttiseksi. Joka on paljon saanut anteeksi, se paljon rakastaa. Ja minä uskon tänä päivänä, että jos Jumala armossaan, ja otan tuon jos-sanan tuosta pois, delete ja pois. Kun Jumala antaa herätyksen ajan, minä uskon, että Golgata palaa takaisin. Palaa takaisin tietoisuus synnistä, parannuksesta, mutta palaa takaisin myöskin se armon kokemisen suuruus ja ilo ja vapaus. Jumala uudistaa. Minä uskon, että tämä on monen meidän rukousaihe ja ajatus, että noihän se on. Minä tänään ajattelin näin, minä käytin ajatusta onnekas, etuoikeutettu. Minä kiitän Jumalaa, että mä sain tulla uskoon noin 40 vuotta sitten. Että mä sain tulla siinä aikana uskoon, jolloin saarnattiin evankeliumia verestä, parannuksesta, taivaasta, helvetistä. Saanatiin pyhästä hengestä, hengellä kastamisesta ja kasteesta. Mä olin iloinen siitä, että asiat olivat niin selviä. Se auttoi tavattomasti pääsemään uskossa eteenpäin ja kokemaan näitä asioita. Rukoillaan, että ne palaavat takaisin.